Yhteistyössä Fonen Oy Pieksänmäki Varkaus. Tälläpä ollaan Rantasalamalla ja Taavetti on kyys. Lähetän Taavetin seikkailuja nyt. 8-80 Taavetin seikkailuja. Kahtomaan mitenkä meidän käy, vai käykö meidän mitenkä. Vaan päästään ensin kotiin. Tässä onkin pitkä. Jonne verran suohan pari tuntia ajella. Se Taavetti mielellähän tuon nos kyvittiin, jotta lähdetään vaan kosuulla kotiin. Joo. Tällaisella kallavedellä Kuopiossa on havaittu kuluneiden 2 vuosikymmenen aikana. Katsotaanpas nyt, kohta lähdetään vallan näille pikiteille, mitkä se Taavetti. Kyllä hyvästi sinne kiinni. Ei sen pitäisi kyllä sitä minnekään lähteä. Houkkikasella tuo rattaat leike on kyydissä. Ja joo. Ei sinne mitään. Se on kilometri ennen tuohon isolle Mikkeliin tielle. Katsotaanpas nyt tätä. Nyt on aika paukutusta tuollakin tielle. Löystynä jonnekin päin vetää. Mä oon kyllä tiukka. Tiukka oloinen, oukan tiloon. Pyhyttä tän pikku. Mikä muutenkin. Tärkeähän se tietysti on, että se ei tonne eteenpäin lähde tulee. Kyllä se sinä kuseen nyt. Nyt minä kuseen. Nyt minä otan tupaa. Joo. Kaikki siinä on pysynä kyyvissä. Mersun raksuttaa vaan ikiaikaista säveellä. Melkeinhän tämmönen nyt viekkään vielä konemanille tuota autoa, vaan minä peseen tämän ehkä huomenna. Niin hätää kai sillä hostella. Likkaatu tuolla soratietä oli vähän ja nyt tässä lentää rapaa. Samalla pessyy Taavetti. Joo. Nyt sitä käännytään kotitielle Taavetti. Taavetti on vettä nenällä. No välillä on satana nytkin sattaa vettä. Nyt tää tulla halli eissä. Kiänteessä tuota. Käyvän minun vuotteet vaihto. Tää housut vai. Tää puuttu tämä nyt. Auton perrotan tuonne ja puutan siellä kyyvistä tämä. Ja ajan halli. Joo, pitää vauhilla ottaa se alas. Minä otan ihan tänne halliin sen. Kova uko ilma on tulossa. Meillä jää tuo yksi. Hermonen jytinä. On kytässä, on tullut kovaa ilmaa.
Lypsännä sen siihen niin, että en. Minä sitä en muuta, eikä lähde ruokka. En lähde kyllä minäkään. Oi, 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 kapeli. Mä jätän tähän kuomusella. Tämä meni. Perkele kohdista. Minä olen sillä tavalla, että sinua on varma. Suuntaan tyhty, totta kai. Tiedän vielä oikeaan suuntaan. Pääs ei. Pehmitele. Minun tulla. Pilliäkkä. Jatkan siihen sen. Ei sitä. Siitä puhuttiin. Aha. Eikö se ole tuo vielä tuo osa? Minä väitän tämä tuo. Onko se tuo? Menehän johon. Hermu jytkettä. Tavattiin pitää akku laittaa. Se akku otettiin siitä. Tässä itse tarvitsisi lähteä akku konnaisen. Vaan tavattiin akku. Ihmetellään sisällä, jossa nyt käyntiin lähtee. Ikinä. Helvettiin. Mitten se saa? Pikkuakku. Sitä ihmeteltiin, onko tässä tuo
plus maata tuossa. Mä plussa mennään maahan. En tiedä. Tein tämmönen. Tässä avainkin perkele on. Kammoi se on ne alla. Mielimässä vaan on. Mitä sanoo raavetti? Mitä sanoo kumi? Kengän kompuraa. Ilmaan lähtenä. No, tästä kun ei se vaan. Näillä vehkeillä sokkeita. Joo. Ei sitä. Jaksaskohan tuo tuosta ottosenkään? Tää kokkeli. Mikille tuota se on tuossa? Tuo kuppalo. Ihan tuon penkki. Kohta tullut vettä nimittäin. Perkele jalankaa. Ainakin valot syttyy. Käännistyy. Pakitteessa tähän haun. Se kyllä suostuu lähtemään.
siinä on? Piru alkuperäisessä muolissa. Kyllä se miinusmaadotteinen sillä plusmaadotteinen on. Koska miinuksesta mennään suoraan tuo johto tuonne startiin. Se on miinusmaadotteinen, eipä sillä väliä on. Sehän normaalisti olisi ennen vanhaan. Jos joku muistaa, oliko tässä 2,6 voltin akkua vai 2,12 voltin rinnan? 12 voltin systeemihan tässä on. Mulla on jostain semmonen kuva, että tässä olisi 2,6 voltin akku. Meillähän oli aikoinaan tämmönen. Tosin minä en ole sillä niin pien yli, niin en muista, mutta tämmöisellä on aloittanut. Aikoinaan räpsää ukkonen, pitää sammuttaa kohta valo. Mä sammutan sen pois. Ajon puuro. Ajon puuve on vaan puuppesvene. Tämmöisillä on pojat, niin minä on aikoinaan muistan, jos mä vaihtin siellä, että se ei karkus. Tämmöisillä on minä niin aikoinaan niin on ajanut pienenä. Silloin muistan, isä sitoo minut taistelun jälkeen köysin tuohon istumelle. Ja minä ajoin sillä tavalla, että isä ja äiti viskoi, sen oli takaa tuo kalikko. Vaan ei meillä kippikärriä, kun ei silloin ollut. Sitä on mennä, kun vaihteista öljyt pitää vaihtoa. Mennään nyt, kun se vettä ruiskutti tuossa. Pitää se aukasta ja kahta. Open the door. Niin minä tämmöisellä isä vain istumaan ja pienen vaihteen pieleen minä niin kuin ohjasin siinä sitten mielestäni. Vähän muistan sitä. En muista monenko vuotias oli. En ehkä vielä 15. Joo. Nyt on Taavetti siellä. Sopi olla täällä tallissa nyt. Tänne pitää tuo Kelfri, minä järjestän tuonne toiseen paikkaan installaus, niin se sopii tuonne nurkkaan Taavetti. David the Brown. Nää on tämmöstä 8-80 on ehtinä. Tai miettinä, että jos se mukava, jos olisi joskus tämmönen. Nyt se on minun ihmishirviöllä. David Brown. Semmonen oli hakureissu. Kiitoksia vaan entiselle myyjälle vielä. Kävikin aika nopeat kaupat loppuun lopuksi sitten. Tässä ei ole, eikä, no tässä on pikkusen välystä tuossa, mutta tuo on aika lousku tuo puoli. Mä olisin ottanut molemmat nuo, toivottavasti se nyt käy, tämä on kyllä ihan lousku. Niin tuo pitää vaihtaa, mulla on tuolta IKH:lta niin sai. Tämä ei ollut kahta, mutta tämä on pahin nuista. Se käy näin sen vaihen. No olisi pitänyt ottaa nuo polttoainesuodattimet, niitä en puupia muistanna. Mikäs tämä? Ai niin, tässä on se kaihina. Siinä saa sitä kaihinta sijaitteet tuossa. Ei, se sekki on vielä. Minkälainen tässä on tämä keula? No isäpähän se, sehän se on tämmöisellä urakoina aika. David Brown. Siinä se tuntuu uskomattolta, että se on nyt siinä.
Tervetuloa vaan kosuulla. Tervetuloa vuon tänne. 8.8.10. Just on tämä, niin kuin eilen kiisteltiin verissä päin koneenmanin kanssa, että onko tuota punaista niin selektamatiikkia, mutta ei sitä kuulemma ole, vaan se on nimenomaan implematiikki on nämä. Se on kai tuo nostolaite. Homma on siinä sitten vähän eri tavalla. Brr. Siinä on nyt mä etin akuun. Tässä karviosta etin akuun siihen. Sen pitää semmonen kotelon tuohon pellistä vientää. Toiselle puolelle ei akkua tarvi hekkaa, koska ei nyt herran nyt akkua toiselle puolelle tarvi. Tuo pitää vaan tuon niin tuota eriste. Koska ei se nyt kahdella akyllä tuolla akulla niin se pello. No en pane lattaukseen, koska tai mitä otan lattauskin, lattokko tämä sitten. Sitäkään en tiedä. Tai en pane nyt laturiin, koska on ukkonen tulos. Äsken mä lähdin, jos näkyy kamerassa, niin salama tuossa. Siinä se nyt on. Tervetuloa kosuun. Valoja en oo kokeillut pellokko tässä valot. Voipi olla, että ei ehken pellon valot. Pannaanpas tuo nyt siihen. Mä pitää kyllä vähän paremmin maalla. Ei tää jää tulla valoa. Ilmeisesti ei tule valoa. Pitääkö se olla tuo... Eikä se nyt ole virtapi. Ei siinä pellolla valoa. No. No minä tällä ennen yökausia ajaakaan. Niitä kahteen lopestähän se pitää. Painepesuri. Huomenna varmaan pesen tuo, jos ei oo koneenmanilla kiire, niin minä pesen tuolla autolla, niin minä pesen auton ja taavettia rupeen peseeksi. No niin. Ei kun tervetuloa kosuulle. Tuolla on nuorempi veljes, on tuolla navetan. Me tulemme esittelemään teidät toisillemme sitten. Siellä on nuorempi veli. Tuota saat antaa elämän ohjeita sitten sille nuoremmalle veljelle, että miten pitää olla. Siinä on 8.8.10. Tuntuu ihan kuin unta näkisi. Siinä on 8.8.10.